cerro. Ve. Ettim abi. Hüva. O ne? Shoot. Hyvä. Älä ota vielä pois mitään. Uski esiin. No niin, kato. Kato, näetkö? No niin. Onko? No niin, ammu. Hyvä. Vielä yksi. Valmiina. Olemme kato äkkiä. Olemme kato. Aha, Jane ampu kasaan sinne. No niin, valmiina. Hyvä. Näin sillä reikiä! Hyvä. Hyvä. Hyvä, mä katson mitä, mihin se ammut. Taas reikä. Kolmas reikä. Hyvä. Kaikki ammunnat asut. Hyvä, se ampui sen maahan. Aika hyvä. Anna kata. Rock Chucker Olympics in Finland. Kaikki ammuttuna. Jone the Sniper. Three shots. And Seppi the Sniper. Mene palu vettä. Mene. Three headshots. Champion targets. Jort Flinland. Headshot. Chest shot. And guts out. I believe it's time because everybody got three shots. Three deadly shots. Those would be blow the head off. This would be deadly too, so. Champion targets. Zombie.